meillä on melkein 100 vauhtia. Hempiä, nyt mä täällä saatana! Mitä vittu? Nyt soi! Venä! Vittu soi! Please vittu! No niin! Oh. Nää mennyt tän paketin. Oho. Risto hei! Owned! Jep. Ai saatana. Varmaan mitä? No? Ei tästä tuu mitään jälkeen. Ei silloin kun tällaisia pikkupuita. Mut Risto me mentiin 80 lepikkoon. Ei se väärin oo. Päästäkäämme pois tuolta. Mennään kattoo miten pitkä matka me tultiin sivuttain täältä. No huhu. Ei vittu. Joo mut no katos noit puita. Me mentiin, mitä lähet me mentiin tosta. Ei soitetaan nyt joku hinaamaan. Joo. Joo, sellin suoraan. Ja... Joo. Haisee vähän multa. Haisee multa. Ui saata.